Ei kuulisi, mitä toi Anna kertoo. No se sanoi, että mä en saa kertoa tätä kenellekään, mutta voin mä kertoa sulle. Okei. No siis. Siis jep, ja hullu. Tää on nyt nopea meikki sulle. Laitetaan eka primeria. Sitten vähän meikkivoidetta. Blendataan. Laitan vähän peitevoidetta. Luomiväri. Sitten vähän ripsaria. Räpäätä. Yes. Ai mitä? Ai raavinko mä sua? Mulla on vähän kiire, niin mä voisin kyllä jatkaa jo matkaa. Jes, moikka. Moikka, oliko sulla se kampaama aika? Joo, istu vaan alas. Mitäs me tehdään tänään? Joo. Okei, ihan pari senttiä. Jes, eka harjaan sun hiuksia. Joo, on tää vähän sen näköinenkin, että kannattaa. Leikkailla jo. Ei se mitenkään niin paha ole. Joo. Kyllä tästä hyvä tulee. Mä vähän laitan sun noita päällisiuksia tosta tonne. Leikataan kahdessa osassa. Sitten ei kuvaa napsimaan.
Joo, ei kyllä, tää on ihan pari senttiä, mikä tästä lähtee. Joo, niin me sovittiin. Joo. Ihan pari senttiä. Jes, mä vielä vähän pyyhkisen tosta noita ylimääräisiä hiuksia. Jes, tää on ihan huippu. Ole hyvä. Seuraava. Terve. Mikäs teillä on hätänä? Okei. Okay. Joo, ette näe mitään. Okei, okay, sano vaan nimi. Okei. Okay. No ruvetaas katsomaan. Sitten lähdetään nyt vaikka, että näe mitä mä laitan kanavaan hanskat käteen. Ja sitten rupean tutkimaan, sattuuko siihen nytten. Hyvä. Mä katson ihan eka valolla. Joo. Katson vähän himmeämmällä valolla nyt. Joo, tällä näkyy. Kuinka monta sormea on pystyssä? Joo, entäs nyt? Entäs nyt? Entäs nyt? Entäs nyt? Entäs nyt? Jes. Mä kokeilen ihan aikaa ottaa tota pinseteillä. Mä näytän tätä valoa vähän ja tuun sit lähemmäs. Joo, auttuko? Joo, mä ehkä näen vielä tuolla jotain. Varmaan näen enimmäkin. Yhtään. Okei. Okay. No sitten mä vielä käytän tämmöstä vanupuikkoa. Tällä ehkä lähtee parhaiten. Sano jos sattuu. Joo. Helpottaako yhtään? Okei, vielä on vähän. Noin. Helpottiko nyt? Yes. Hyvä homma. Mä vielä testaan. Katsotko tätä sormea? Sattuuko? Okei. No niin. No sitten kaikki ihan kunnossa. Moikka. Etit jotain tiettyä? Joo. Okei, okay, mä voin näyttää. Meillä on tota pipoja ja lippiksiä, niin etit kumpaakin vai jompaa kumpaa? Joo, mä voin näyttää kumpiakin. Tässä olisi ihan ekana tämmönen perusharmaa pipo. Tästä mulla ei oikeastaan mitään muuta sanottavaa. Tämä on harmaa pipo. Haluatko kokeilla tätä? Joo. Oh, meni vähän silmille. Noin. Se on ihan hyvän näköinen. Joo. Okei. Okay. Sitten ei sitä. Sitten seuraavana on tämmönen oranssimpi. Tää on tämmönen. Tuossa ei taida olla mitään merkkiä. Tai taitaa olla Spitfire. Tämmönen. Tää on ihan siisti. Tää on vähän räväkämpi. Mun äiti sanoi, että tää on hirveen metästyspipo. Tai joku metästyspipo. Tää ei ehkä sovi sun silmien väri oikeastaan. Jep, ei ehkä tätä. Ehkä toi lippi sopisi sun päälle paremmin. Tää on tämmönen Carhartin ruskea lippis. Mä en tiedä, sulla saattaa olla vähän liian iso pää tähän. Mä en tiedä, että riittääkö tää. Kokeillaan. Joo, ei tää edes mahu. Tähän tulee tästä niinku näin paljon yli. Joo, tää jää niin ylös.
Eli ei se mahu. Ehkä toi toinen lippis on parempi. Joo, tää on tämmönen aika retro Adidas lippis. Tää on tämmönen suoralippasempi, tämmönen hauska. Joo. Tää ihan uppoo sun päähän. Tuleeko se ihan silmille? Se on sitten ihan liian iso. Tätä ei oikein niin hyvin saa säädettyä. Joo. No entäs niitä pipoja vielä? Mulla olisi tässä musta ja punainen. Tää on Carhartt ja tää on tämmönen Chicago Blackhawks. Kumpi olisi sun mielestä parempi? Musta vai punainen pipo? Musta vai punainen? Musta vai punainen pipo? Punainen vai musta pipo? Okei. No laitetaan sitten se. Noin. Joo, ei istu vaan alas. Joo, menee ihan sekka vielä. Jes. Sano vaan sun nimi. Joo. Jep. Ja sano vaan sun luokka kans. Jep. Okei, tää olikin ihan toi perustutkimus. Niin tehdään vaan tää, tässä ei kauhean kovaa mene. Joo. Mä kysyn sulta ehkä, että mitä sulle kuuluu? Sano vaan ihan nopeasti, että... Joo. Okei. Okay. Onko sulla koulussa kavereita? Joo. Entäs vapaa-ajalla? Joo, lasketaan nettikaverit myös. Joo. Kuinka paljon sä nukut yleensä yössä? Osaatko sanoa? Jes. Ootko ulkona joka päivä? Joo. Mikä sun lempikouluaine? Okei. Okay. Joo. Jes. No siinä ne. Sitten mä katson ihan nopeasti sun silmiin ja korviin ja suuhun. Joo, kato. Joo, onko sulla ollut näänkaan mitään ongelmia? Okei, näet ihan taululle ja... Joo, sitten katon. Joo, toiselta puolelta. Okei, avaa sitten suu isoksi. Joo, hyvältä näyttää. Onko sulla ollut mitään selkäongelmia? Joo, no onko sulla ollut mitään muita ongelmia, mistä haluaisit sanoa?
Joo. Otetaan toi sun pituus vielä tänne ylös. Joo. Laitamaan pää siihen. Joo. Seinää vasten. Niin. Joo. Mä katon. Aika pitkä sä oot. Joo. Sitten, jos sulla ei mitään muuta, niin tää oli ihan tässä. Yes. Moikka.